viimeisen numeron, se on nimeltään Syvä kansa. Siinä pääsette alkaisiksi myös nauttimaan slovakialaisen fujarapuhaltimen maagisesta äänestä. Sitten seuraa moni-ilmeinen musiikkitilkkitäkki eri aiheista, jotka folkkideeliä on yhdessä sävestänyt kesukkeessa. Aivan erityiskiitokset sekä myös koko Länsi-Saksan radion henkilökunta, jonka hoidossa folkkideeliä on viihtynyt erinomaisesti. Ja nyt siis vielä noin 10 minuutiksi Eurofolkkiin, Kölnin radion konserttitalon juhlasaliin lokakuun lopussa. The witness now with the last song, the name is... Thank you.